Eletään sellaisia aikoja, että tankatessa kenkuttaa. Bensa nimittäin maksaa keskimäärin euro 68 senttiä litralta ja diesel on miltei yhtä kallista ja se kyllä harmittaa. Ottaa pannuun, miten se sanotaan? No niin, joo, no harmittaa. Mutta entäpä jos polttoaine maksaisi vain euron litralta? Ja tässä samassa kaupassa tulisi vielä se, että hiilidioksidipäästöt laskisivat peräti 80%. Tämäkin on ihan oikeasti mahdollista. Näin tehtiin Villen Volvosta etanoliauto. Rumpali Ville Lehtovaara ajaa vuodessa 20 000 kilometriä. Keikkamatkoilla vuosimallin 93 Volvo nielee menovettä siinä määrin, että bensan hinnan nousu kirpaisee. Tuntuuhan se, että tulee kilsoja sen verran vuodessa, että kyllä toi aika hyvä hintasta on. Että oishan se ihan mukavaa, jos vähän halvemmalla päässä. Ajattelin kokeilla, jos vaihtaisi etanoliin, koittaisi sitä. Eli semmoinen FlexFuel-systeemi. Mä luulen, että se voisi olla aika hyvä. Vuoden alussa voimaan tullut polttoaineveromuutos laski korkeaseos etanolin eli E85-polttoaineen hinnan noin euroon litralta. Tämä on havahduttanut autoilijat ja tuonut vipinää sipoolaisen Stig Lindellin pajalle. Kyllähän se on näkynyt kysyntänä, kun se etanolin hinta tippuu, että ihan selkeä piikki on tullut. Eihän se säästökään ole se periaatteessa se pääsyy, vaan se, että ne päästöt oikeasti tippuvat 80%, luodaan työpaikkoja Suomeen, öljyriippuvuus vähenee. Tässä ei ole mitään muuta kuin positiivisia puolia. Korkeaseos etanolin ongelma on se, että se ei suoraan sovi käytettäväksi tavallisissa bensiiniautoissa. Autoon on ensin asennettava polttoaineen syöttöä ohjaava laite. Joo, eli mihin se siis tulee? Siis sehän laitetaan vaan tänne suutinten väliin. Eli suutinten johto irti. Ja se kytketään tänne, niin kuin, että otetaan tämä autosta tuleva suuttimen signaali haltuun ja muutetaan se etanolille sopivaksi. Okei. Ja se ymmärtää sitten mitä tahansa tankissa on? Kyllä. Just. Mutta kun hommii vaan. Joo. Ohjausboksin hinta asennuksineen on noin 400 euroa. Vaikka etanolia kuluu ajossa 30% enemmän kuin tavanomaista bensaa, voi sitä käyttämällä silti säästää useita satoja euroja vuodessa. Etanoli-innon leviämiseen uskotaan suomalaisessa ST1-energiayhtiössä. Yritys tuottaa bioetanolia muun muassa elintarviketeollisuuden jätteistä. Tässä on tämmöinen filosofia, että sen sijaan, että tätä jätettä kuljetettaisiin ympäri maailmaa, niin on rakennettu näitä pieniä hajautettuja tuotantolaitoksia eri puolille Suomea. Tällä hetkellä ST1 tuottaa bioetanolia noin 15 miljoonaa litraa vuodessa, mutta kasvusuunnitelmat ovat kunnianhimoiset. Vuonna 2020 bioetanolia tuotettaisiin jo 300 miljoonaa litraa ja sitä saisi 500 jakeluasemalta. Tavoitteen saavuttaminen vaatii tuotantomenetelmien kehittymistä. Se seuraava suuri harppaus tulee olemaan se, että siirrytään kuitupohjaisiin jätteisiin, tähteisiin, etanolin tekemiseen metsäraaka-aineesta. Uusia tuotantomenetelmiä tutkivat myös ST1:n kilpailijat. Avainsana markkinoilla on ympäristöystävällisyys. Näissä meidän tuotantolaitoksissa parhaimmillaan tämän etanolin tuottaminen on hiilineutraalia. Käytetään siihen tuulisähköä ja biopolttoaineesta saadaan lämpöä. Ja tämä johtaa itse asiassa siihen, että parhaimmillaan se tuote vähentää jopa 80% fossiilisia CO2-päästöjä. Noin. Ja sitten me just kokeillaan toi positiivisuus, että onko se oikein päin. Suomessa tuotettu bioetanoli on siis ainakin tällä hetkellä edullista ja verraten ympäristöystävällistä, mutta täysin ongelmatonta sen käyttö ei ole. Syövyttävyytensä takia etanolia suositellaan käytettäväksi vain erityisissä FlexiFuel-malleissa, joiden moottorin ja polttoainejärjestelmän auton valmistaja on alun pitäen rakentanut kestämään etanolia. Asiantuntijan mukaan autojen omatoimimuuntelu on riskialtista. Käyttäjän on hyvin vaikea varmistua siitä, että kaikki polttoainelinjan materiaalit todella kestävät tätä muuttunutta polttoainetta. Ja kun autoteollisuus tekee näitä E85-autoja, niin ne käyvät kaikki osat läpi, varmistavat kestävyyden. Tietysti kuluttaja, kun tekee tämmöisen muunnoksen tänä päivänä, niin hän itse ottaa sitten sen riskin siitä, että se auto voi sitten hajota käsiin. Jos auto on täysin kunnossa, käy ja kukkuu hyvin, niin se toimii sillä etanolilla boksin kanssa mainiosti.
Onko se mahdollista, että se hajoaa kerta kaikkiaan se moottori? Ei etanolilla ei saa moottoria hajalle. Tuleeko vanhasta bensiiniautosta etanolikelpoinen sillä, että sinne asennetaan tällainen ohjausboksi? Siitä voi tulla lyhytaikaisesti. Toki minä en sitten tiedä, että kuinka kauan menee, että nämä materiaalit sanotaan sitten käyvät kelvottomaksi, polttoainelinja alkaa vuotamaan tai jotakin muuta sellaista. Että kovin varmaa kulkupeliä siitä ei sitten kuitenkaan tule. Se on näiden auton valmistajien pelko, että kauheata nyt meidän autot voi mukaan rupea vuotaa tai jotain. Mutta niitä on nyt laitettu 2,5 vuotta sitten ensimmäinen, eikä siinäkään vielä mitään ongelmia. Tutkimusten mukaan etanoli voi syövyttää auton metalliosia ja haurastuttaa muovi- ja kumiosia. Tarkkaa tietoa siitä, miten nopeasti mahdolliset ongelmat ilmenevät, ei juuri ole. Ei ole arvioita senkin tähden, että se osapuoli, joka tämmöisen selvityksen voisi tehdä, on autoteollisuus, ja tämä vaihtoehto ei heitä luonnollista syystä oikein kiinnosta, että he mieluummin myyvät uusia autoja. Tutkimustiedon ja käyttäjäkokemusten vähyyden vuoksi etanolikeskustelu koostuu lähinnä väitteistä ja arvioista. Aikaisemminkin, mitä laitettiin tankkiin talvella? Masinoliin, joka oli etanoliin. Eikä se silloinkaan aiheuttanut mitään korrosioita eikä mitään ongelmia. No, mittakaavaero on selvä. Eli E85 bensiinissä on tyypillisesti 80% etanolia. Eli 85% on se yläraja. Masinolia tiettävästi laitettiin korkeintaan litra 50 litraa, eli noin 2%, joka on taas selvästi vähemmän kuin E10 bensiinissä yleisesti on. Jos se kestää sen E5-senkin, missä on sitä etanolia, niin silloin se kestää myöskin se E85. Kun se, jos vuotaisi, niin se vuotaisi kyllä sille E5-sellakin jo. No, kemia on luonnontieteestä kavalin. Eli se, että pientä pitoisuutta siedetään, niin ei tarkoita väistämättä sitä, että suuret pitoisuudet menisivät myöskin. No niin, eli asennus on valmis. Joo. Ja laitetaan kansi kiinni ja kiinnitetään tämä boksi johonkin hyvin ja sitten ei muuta kuin tankkaamaan etanolia. Mietityttääkö tai jännittääkö? No vähän siis, kun on kuitenkin tämmönen helmi tässä, niin toivottavasti Stiku tietää, mitä tekee. Etanolin mahdollisesti aiheuttamat haitat ovat tietysti suhteellisia. Mikäli kyseessä on vanha auto, jolla joka tapauksessa jäljellä on enää vähän kilometrejä, eivät mahdolliset vuosien kuluttua ilmenevät ongelmat välttämättä enää haittaa. Lisäksi FlexiFuel-auton tankkiin ei ole pakko laittaa pelkästään 85% etanolia, mikäli sen vaikutukset epäilyttävät. Autoon voi esimerkiksi tankata puoli tankkia tavallista bensaa ja toisen puolikkaan E85. Aika hienoa, kun menee niin kuin litrat ja eurot samaan tahtiin. Nythän se on jännä hetki, että mitä se sanoo, kun se ekan kerran sitä etanolia sinne tulee.